Tästä täysjousitetusta taitettavasta sähköpyörästä löytyy kaksi moottoria. Minkälaista tällä sähköpyörällä sitten oikein on ajaa ja mihin käyttötarkoitukseen tämä soveltuu parhaiten? Ja kannattaisiko sun ehkä ostaa tämä vai jättää ihan kokonaan välistä? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista YouTubeen videoita nimellä Manaatti. Joten laitahan kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin hienoihin sähköpyöriin. Ja tässä videossa mä vastaan juurikin noihin kysymyksiin ja kerron mun kokemuksista tällä Lankeleissi X3000 Max sähköpyörästä. Aloitetaan ehkä tärkeimmästä sähköpyörästä, eli näistä moottoreista. Eli täältä löytyy nyt 2000 wattin alennusvaihteellista hubimoottoria täältä edestä ja takaa tosiaan. Ja nämä tuottaa todella hyvin vääntöä. Tarkkoja vääntölukuja itse asiassa Lankeleissi ei ole julkaissut tästä mallista, joten mä nyt osaa ihan sanoa, mutta jos mä silleen vähän fiilistelisin itse, niin mä sanoisin kyllä, että kyllä sieltä semmonen päälle 100 Nm ainakin irtoo. Musta tuntuu, että varmaan per moottori se on varmaan joku semmonen 70, oiskohan joku 60-70 siinä välillä nyttometriä vääntöä. Asfaltiajassa tää on ihan siis oikeesti superhauska hyödyntää välitöntä vääntöä. Ja itse asiassa mutkittelevat tiet tällä sähköpyörällä on ihan sikahauskoja. Koska tavallaan kun toi etuvetokin tulee sieltä, niin tavallaan semmosista kunnon mutkikkaistakin teistä tulee tosi hauskoja ajaa, että sä voit ehkä vähän hyödyntää jotain racing-lineja ja kaikkea muut semmoista, koska tosiaan silloin kun eturengas vetää siellä, niin sun kannattaa olla vähän varovainen kuitenkin, että sulle ei lähde pito alta, koska toi vetää sit aika kovaa. Sitten tosiaan tuplaveto myös hyvin merkittävästi parantaa talviajokykyjä. Eli vaikka tässä on suhteellisen pienet, nämä on tämmöiset 20 tuuman, 4 tuumaa leveät renkaat, niin kyllä täällä oikeasti pääsee talvellakin ajaa tosi hyvin. Mä elin 25 cm syvässä lumessa ilman mitään ongelmia. Ja kun tää on tosiaan 4 tuumaa leveät, niin kyllähän sen pidonkin sit kans huomaa siinä, että talviajoissa. Ja tuolla syvemmissä metsämutamömmöissä ja jopa tyyliin suollakin melkein pääsee jopa täällä eteenpäin, että siinä mielessä tää on tosi siisti. Täältä taitettavan rungon sisältä löytyy 48 voltin 20 amperitunnin akku, mistä tulee siis 936 wattituntia. Tässä mukana tuli muistaakseni 3 amperin laturi, eli se latausaika olisi semmoinen 6,6 tuntia. Ja se tarkoittaa siis sitä, että periaatteessa toimintasädettä sä voit täältä olettaa semmoinen 70 kilometriä 25 kilometrin keskinopeudella yhdellä moottorilla huom. Mutta jos sä otat sitten ton rajoittimen pois tuolta näytöstä painamalla plussan ja miinuksen pohjaan ja navigoimalla P03 asetukseen painamalla I-näppäintä, niin voit muuttaa sen nopeusrajoituksen siihen mihin sä itse haluat. Tää näyttää menevän noin 45 kilometriä tunnissa rajoittamattomana ja jopa loivaan alamäkeen näytti menevän 55 kilometriä tunnissa. Jos rajoittamattomana sä päätät ajaa tällä akulla ihan täysiä periaatteessa, niin kyllähän tää imasee tän akun jopa alle 30 kilometristä tyhjäksi, että sehän siinä just on tavallaan, kun lisätään niin paljon tehoa, mutta akkukapasiteetti on kuitenkin vaan rajoitettu määrä, niin sillä voit sippaa sen tosi nopeasti tyhjäksi. Mutta tosiaan, tämähän on taitettava runko, niin kannattaa kyllä kans miettiä sitä, että jos sulla ei ole siis paikkaa ladata tätä sähköpyörää niin kuin tämmösenään, niin se, että jos sä esimerkiksi asut kerrostalossa ja sun pitäisi jättää tämä sähköpyörä tonne vaikka jonnekin varastoon, tyyliin jonnekin kellarivarastoon. Sä joutuisit joka kerta avaa tämän sähköpyörän auki, että sä saat ton akun tuolta irti. Niin en mä tiedä, mulle itselle ehkä se kävisi niinku ärsyttäväksi, että jos se on sun tilanne, niin en mä tiedä. Kyllä tää on niin paljon helpompi vaan lataa täältä, koska tästä saa ladattua siis tästä rungosta suoraan sen akun, niin en mä tiedä. Mua itteeni ärsyttäisi kyllä, jos mä joutuisin koko ajan taittelemaan tätä ja silleen, niin en mä tiedä. Sitten taas toisaalta tässä on niin paljon enemmän tehoa, mitä ehkä monissa muissa on, niin ehkä se on semmoinen kompromissi, mitä sä oot valmis tekemään, mutta just be warned. Mutta siis tää taitto-ominaisuus oikeesti on tosi hyödyllinen, jos sä esimerkiksi matkailet vaikka autolla tai esimerkiksi asuntoautolla. Kun sä mietit, niin tää taittuu itse asiassa yllättävän pieneen kasaan. Toki tää painaa kans aika paljon, kun on noin
etu- ja takamoottori, mutta ei mitenkään silleen mahdotonta, että se niinku oikeasti yksin saisi sen nostettua sinne ja vähän siirtelemäänkin ympäriinsä. Tuosta rungosta puheen ollen, niin tämä on mun mielestä kyllä itse asiassa yllättävän tyylikäs tämmöiseksi kiinapyöräksi. Toi värityksen vaihto sulautuu tuossa tosi nätisti oranssista mustaan ja en mä tiedä, voisiko tässä sanoa jopa ehkä niin vähän maskuliiniseksi, kun tommoset kulmikkaat ja silleen, niin tää vaikuttaa kyllä kokonaisuudessaan niinku todella vankalta. Et itse asiassa tos just kun kävin junassa, niin mulle tuli kommenttia tässä sähköpyörässä, että ne oli siellä niinku, että wow, vitsi toi näyttää ihan siis sairaan jykevältä, että ne luuli, että se oli mopo oikeesti. Et se antaa ehkä vähän kontekstia siihen, että kuinka jykevä tää oikeesti on. Niin, ja täällähän on siis ihan täysjousitus. Tää on kokonaisuudessaan siis vähän pehmeämmän puoleinen, eli sopii niinku parhaiten 60-80 kilogrammaisille kuskeille. Etujousituksessa näyttää olevan semmoinen 100 mm jousitusta ja sitten täällä takana, niin mitäkään mä sanoisin, olisikohan toi joku 40 mm jousitusta, mutta siinä on vähän se, että jos sä poljet tosi kovaa ja ahkerasti tämän mukana, niin se voi tuntua vähän semmoiselta tiiäks hypyyttävältä ja silleen, se ei ole ehkä niinku varsinaisen semmoisen polkukokemukseen, niin toi takajousitus ei ole ihan hirveän miellyttävä. Eli jarruina täällä on Duislanin 180 mm hydrauliset levyjarrut. Näistähän tosiaan voi täältä ruuvilla säätää, että tavallaan kuinka aikaisin se pureutuu kiinni. Ja se on itse asiassa oikeasti tosi hyvä tapa tutustua tavallaan siihen sun pyörään paljon nopeammin ja helpommin. Et mä itse arvostan tosi paljon tota ominaisuutta. Ja sitten kans vähän, kun jarrupalatkin kuluu, niin tossa voi vähän kompensoida kans sitä, niin se on tosi siistiä. Sitten vaihteistona täällä takana on Shimano Altus, eli siellä on yhteensä 7 vaihdetta. Alle 10 kilometrin tuntinopeuksissa, niin toi polkeminen tavallaan pidempään voi käydä ehkä vähän niinku raskaamman puoleiseksi, koska tavallaan tosi niinku ihan hirveästi välityksiä sit loppujen lopuksi on. Tavallaan tässä on just vähän se, että niinku se kompensoidaan tosi hyvin noilla moottorin tehoilla, mutta joka tapauksessa, niin sit kun sä kans meet yli sinne 35 kilometrin tunnissa, niin siinä vaiheessa taas jälleen kerran vähän välitykset loppuu kesken, mutta se on jo aika kova vauhti silti, että vähän kaasujalkaa pitäisi sillitä. Mutta joka tapauksessa niin tavallaan hirveästi sen paljon kovempaa ei esimerkiksi oikein pysty, koska sitten se joudut vähän niinku pyörittelemään niitä jalkoja sen verran vauhikkaasti, että en mä tiedä, ei se oikein kovin kivaakaan enää ole siinä vaiheessa. Mutta täällähän on ihan siis mielettömän hyvät lokasuojat tullut mukana. Vähän tuo etulokasuoja olisi voinut kyllä olla vähän enemmän kattava. Niin kuin ihan pikkasen olisin halunnut, että se olisi ollut pidempi. Ja se ei ole niin kuin kiinni tavallaan tuolla, mikä on vähän harmi, että se nyt on vaan tommonen niin kuin vaan yhdestä ruuvista kiinni. Että se vähän niin kuin nimenomaan se voi vähän kallistua, jos se ei ole tarpeeksi kireellä. Sitten kans edestä ja takaa löytyy integroidut valot, jotka ottaa suoraan tuolta akulta sähkönsä. Ihan sika jees, mä rakastan oikeesti tota, että Langelation aika lailla melkein kaikissa sähköpyörissä tekee tätä. Ei tarvii alkaa miettiä mitään jotain ihme valoja ja sitten sä ostat vahingossa huonot valot ja niin tästä saman tien kaikki on mukana, ei tarvi huolehtia yhtään mitään. Ja itse asiassa toi etuvalohan tuo tonne aika siistiä tommoset mopo ulkonäköä, mistä mä tykkään aika paljon. Että mun mielestä se sopii tähän designiin ylipäätänsä tosi hyvin. Ja sittenhän tietenkin täällä on tää Langelaisin erittäin kestävä tarakka, todella leveä ja tähän saisi niinku hyvin sivulaukkuja ja kaikkea muut semmoista kiinni ja tää on tosi kestävä. Mä oon niinku tossa ainakin itse oon pitänyt tavaraa, mikä olisi niinku 50 kilogrammaa yhteensä ilman mitään ongelmia, ei siinä niinku näy mitään flexausta tai muuta semmoista, että hyvää kamaa Langelaisilta. Aurinko meni just pilveen, mutta tää sopii siis parhaiten, jos sä tarvit semmoista tehokkaampaa sähköpyörää, mikä taittuu nimenomaan pienempään kasaan, koska se on niinku ehkä isoin etu tässä sähköpyörässä. Ja sit se, että sun elopaino ei juurikaan ylitä sitä 90 kilogramman paikkaa, koska toi jousitus vaan yksinkertaisesti, varsinkin toi takajousitus, voi alkaa tuntua sit liian pehmeältä ja musta tuntuu, että se ei välttämättä siinä vaiheessa enää niinku aja sitä jousituksen funktiota välttämättä niin paljon. Ja sitten jos sun kannattaisi ehkä ostaa tää, niin tää X3000 Max sähköpyörä on niin kun semmonen vähän erikoinen sähköpyörä, koska
tää on vaan Lankeleisin sivuilta saatavissa. Eli muut firmat ei saa myydä tätä. Ja sitten näihin Lankeleisin omien sivujen kautta, niin ne tarjoaa ekstra pitkät takuajat. Eli se on semmoinen, mitä kannattaa ehkä mennä hyödyntämään. Ja itse asiassa koodilla tää saat ekstra 100%. 100%, bro. Ja itse asiassa mulla on sinne 100 € alennuskoodi vielä sinne Lankeleisin sivuille, niin käy ihmeessä hyödyntämässä sitä. Se koodi näkyy tuossa ruudulla ja se löytyy myös tuolta pinnatusta kommentista ja videon kuvauksesta, mistä myös löytyy linkki tonne videon sähköpyörään. Joten käy ihmeessä hyödyntämässä sitä. Kannattaisiko sun ostaa tää, niin on se vielä, että mä itse taipuisin kyllä Lankeleisiin MG740+ puoleen, koska isommat renkaat ja silleen, että jos ei tarvii sitä taitto-ominaisuutta, niin kyllä mä mieluummin ehkä ottaisin sen. Se olisi halvempikin kans, joten ei mitään, metsi jatkaa matkaa, enää nähdään seuraavassa videossa, ja se on moro. Yes sir. Semmottia oli tää video. Toi on kyllä aika kivan näköinen. Mä tykkään tosta niinku toi ulkonäkö on tässä fillarissa ihan kiva ja ajoasento on ollut mukava, se on kans semmonen. Tässä mallissa kans onneksi saa ton avaimen tuot pohjasta pois, mikä on hassua, että se edes on positiivinen asia, mutta niin se vaan on. Tämmöset hiekkatietkin, niin oi että kyllä mä sanon. Tämmösel täysjoustofillarillahan se on tietenkin etuna se, että tämmöiset hiekkatietkin tuntuu paljon kevyemmiltä, että voi olla aika epätasaskin niin kuin maastoa ja se ei sua sille välttämättä kummemmin edes haittaa. Niin onhan se ihan jees. Yleinen ohjattavuus tässä sähköpyörässä on hyvä. Tää on niin kuin yllättävänkin helppoa ohjaa. Mä sanoisin, että maksimin kuskin pituus on kyllä varmaan melkein, en kyllä tiedä meneekö edes 180 senttimetrin. Mä sanoisin, että tää on niinku enemmän lyhyemmille ihmisille. 165-175 on varmaan se paras väli. Ja sitten siitä alle tai yli, niin joutuu varmaan jotain modifikaatioita tekemään. Vähän kitisee joku, mutta mä en tiedä, musta tuntuu, että mä en oo vaan rasvannut nyt kunnolla näitä kaikkia paikkoja. Kun mä laitan tätä kasaan, niin en mä jaksa mukaan rasvaille. Tässä on just, että jos mä poljen täällä niinku kovempaa, niin kyllä tää vähän niinku pomputtaa mua. Jos sä poljet silleen tosi siinä on varmaan niinku vähän oma poljin tapansakin, että se ei jousta niin paljon sitten. Ei saa niinku liikuttaa omaa painoa niin paljon puolelta toiselle, mutta onhan se vähän vaikeet, jos sä haluat niinku tehokkaasti polkea.